No niin, ja tervetuloa takaisin taas tänne Escapistin pariin. Mennään katto. Tuleeks meille Sally Search? Howdy, strangers. En mä tommuttis. Haista sinäkin home. Mitäs täällä on? Exorcise, okei. Okay. Okei, okay, kenelle tulee Sally Search? Ei tullu meille. Pitiks meidän tässä? Ei pidä. Kompshivi pitäisi käydä taas tekemässä. Käydä hakee. Itse asiassa, joo. Joko me voidaan mennä? Joko voidaan mennä? Pitää tässä heti aamusta käydä katsoa, jos löytyisi taas noita kombeja. Onhan nää vielä kombeja. Noo, sit vielä heittää noin pelikortit pois, en mä niin mitata. Kuka sen kombi halus? Aaron. Aaron, Aaron, missä oot Aaron? Tuollahan se on. Tosta vaan tolleen. Pitiks tää vetää turpaa? Shower block, ei. Ei pitäny. Oh, sori. Mitä sä haluut? Joo, ei. Mä menen tonne kämpille nähä. Minä haluan mennä tänne näin. Ihan se minun rikki ykkönen. Ai vittu. Oho, mikä se mun ihme sana oli? Hei, mitä mä nyt teen? Häkelly niin hirveästi tossa sanassa, mitä mä sanoin äsken. No niin, nyt me ollaan täällä. Ja kukaan nyt ei tuu tänne, että mä vedän mava sikerit perseeseen. No niin. Miten mun pitää? Päivitän nää. Miten nää päivitetään? Katsotaan. Otetaan. Ei, mä haluan crafting. Pistää noin, noin, noin. Craft. 11 intelligenssiä tarvitaan lisää. Voi elämä. No helvettiks siinä? Mennään lukee internetti. Mä haluun ton. Ei juma, fucking lauta. Pistääs tonne yksi tommonen teippi. Mä haluun. Ei, elämä. Ota se saatana juttu siitä. Ei kun mä otan nyt nää muut tästä eka ja sit minä menen tonne noin ja pistän tämän tänne näin ja tosta noin ja sit pistää kutoseen toi tohon noin. Oh yeah, bitch! Mennään helvetti. Ah, täällä on tapahtunut jotain ihanaa. Okei. Okay. 11 internettiä tarvitaan. 1, 2, 3. Mikäs se tuli seuraavaksi? Lunch time tai vastaava. Mihin mun sun... Ei velke... Joo, mä jätin sen toisen... Joo, ihan että... Pitiks mun lunchi vetää turpaa? Ei pitänyt. Hyvä juttu! Very bueno. Paljonko mä oon lukenut näitä juttuita? Katsotaan. Ei mä tonne on. Toi, toi, toi. Nice. Lightweight cutters. Fucking nice. Tarvitaanko siihen sitten enemmän siihen seuraavaan? En tiedä. Käydäpä kattaa. No niin, on nyt luettu. Katsotaan päästikö tonne sille elossa. Ei mennä rikki. 4, 3, 2, 1. Missä mun teipit on? Ei kun vitsi, mä pistin tonne. Noin. Katsotaan. Ei tonne. Tänne. Minne? Tänne. Joo, noin. 17 more! Oh my god! Metal shoppi! Ei kevät! Ei mä totta halunnut pistää pois. Mä haluun don leinoi. Mä haluun ton tosta noin. Mä haluun mennä ton ylös. Otetaan toi, jos pistää ykkönen tohon noin. Pistää toi kakkonen tonne noin. Sit mennään helvetin äkkiä pois täältä nelosta painaa. Noin mennään tänne näin. Kikkelis kokkelis moro. Ei tänne. Huhhuh, hirveetä seittiä.
Seittiä, just sitä, settiä. Tullu lailla. 1, 2, 3, 3, 4, 4. Ja tolleen noin. No. Ei voi pistää liikaa nopeasti, kun se olisi hirveet hätiköintiä. Menee numerot vinoa. 1 vielä. Noin. Sitten mennään lukemaan nettiä. Tarvittiin kuin 17, luetta koko viikko. No. Vähän kyllä tekisi mieli, jos ton onnistus on päivitetty noin pihdit, niin vähän tekisi kyllä mieli seivaa sen jälkeen vielä. Siinä on vaan se, että sit pitää tossa venaa. Ah, mulla on fatikoitakö tän? Hetkinen. Onks mulla sapuska? Pystyn mulla syödä sapuskoja? En tiiä. Mä en viittis tosta. Onks nää 4 videota sapuskaa? Onhan se. Can I eat this? Kyllä. Sit lähti fatikoja pois. Erittäin jees. Elikkä siis kannattaa ottaa sapuskakin mukaan tohon, kun lähtee availemaan. No nyt on hyvä exercise, kun on tää fatiko tään. Meidän piti vetää turpaita jäbätä. Tässä pitää vetää distractioni. Ah, Odelihan on aika kunnon setit. Se on suunnittelunut sieltä. Alright. Ketäs me nyt tulkaa turpaan tota jäbää? Eiku. No niin nää. Ei jaksa nostaa nyt punttia. On vähän hapon. Luin tossa netti, niin saatan sen ihan mestoi kaikki. Se haluu lisää tommosta. En mä jaksa fistattaa sen. Komshivi ok. Täs piti vetää dunkkuu. Vähän. Oh shit! Nää rupes riehuseen. Mä menen tän. Käydään ketään kompshiva. Mikä tää on? Okei. Okay. Ois mun ottaa ton kuukin, et sen vois vissiin syödä kans. Siitä ehkä. Ehkä tota nousee toi. Tai laskee fatkuja. Alright. Kuka ton halus? Changi? Jin Chong Chang? Sinä. Mennä tohon suihkuun, saada fatikua vähän alaspäin. Ei hitto, pitäisikö se oikeesti seivaa? Ollaan saatu kumminkin jonkun verran jotain aikaa tässä näin. Meillä on tämä massiikin nyt olla ihan älyttömät määrät. Evening meal. Okei, katsotaas, haluuko nää muut jotain. Nää kuukia. Nähä. Ai saatana! Ampus nipaa taas, aika rankkaa. Mitä sä haluat? En mä halua biittaa. Beatboxingia. No lähtipä ainakin fattikot helvettiin. Aijaa, kuukin arnit. Käydäs kattoo. Missäs tää vois olla? Taas tapellaan. Vai tappeliks ne? Oliks se vaan joku ihme ääni? Eikö ne tää tappeli? Muffinsi! Ei mitään kivaa nähä. Onks siinä monta kiukkoa? Olihan siinä. Crafting note, thank you. Miten tää toimii? Okei, okay, raft base. Balsa wood rope, okei. Okay. Paljon meillä nyt on intelligenssi. Käydään kattoo. Napataan vähän lisää.
Mitäs se näyttää tuo meidän? 82. Kyllähän se varmaan riittää. Ei hitto, mutta vähän jännittää. Kehdataanko me mennä tuonne ylös nyt? Pitäis varmaan ihan järjestellä paremmin noita tuonne. Se loppuu toi nimittäin toi free time just. Pistä se siihen niin kiva. Eiku mitä helvettiä nyt. Mene sinne ylös. Pistetään toi, otetaan toi tosta noin noin. Teippi, otetaan toikin tuolta helvetin nopeasti. Sitten kokeillaan crafting. Sturry, erittäin helvetin jees. Sitten mä haluan ton... Ota se vitsin juttu siitä. Kolmonen tohon kiva juttu. Jes, Okei, nyt meillä on kaikki saatana tarpeellista. Sitten kun lähtee vetää sitä... Tai itse asiassa mitä heittää? Täältä nukkuu joku. Crafting mode, mikä sulla on tossa? Miten tää toimii? Otas kiinni. Okei, tää on inmate outfitin. Okei, nyt tulee... Ei perse, ne meni kiinni noin helvetin ovet! Haistatko nyt persettä? Ois pitänyt mennä aikaisemmin sinne niin. Ei jumalauta, no ei haittaa. Mennään sitten ensi viikolla. Evening meal, joo. No... Hirveesti ne haluu siveä. Oh. Ei tullu meille. Joo, no voidaan me tossa koettaa mennä päivällä tonne. Pihalle pistää tommonen guard-uniformi päälle ja katsotaan mitä ne sanoo. Saadaan toi save tohon noin. Niin. Tosin lähteekö saveissa kaikki tavarat tästä? Ei ne pitäis lähteä, en tiiä. Saveis kun tossa... Joo, katsotaan. Oh yeah! Okei, kohta aukeaa oved. Kohta aukeaa oved. Nyt mennään. Onks toi auki? Ei oo vielä. Se aukeaa varmaan täällä roll callin jälkeen. Okei. Shakedowns. Oh yeah, meille tuli shakedown. Ei pitäis olla mitään hätää. Ei pitäisi olla mitään ihmeellistä. Okei, Shive ihan helvetistä taas pitäisi tehdä ja kaikkea muut siistiä. Mä luulen, että me nyt ei vedetä sille... mennä tekemään niitä Shive, kun mennään kokeillaan heti kun ne ovet aukeaa, niin mennään. Käydäänkö kattoa, mitä ne tekee tuon meidän kämpiä. Ei se pitäisi mitään ihmeellistä, mulla on siellä fake coverit kaikki kunnossa. Okei, mitäs mä nyt jos mä vaihdan noin kledjut. Hei, miksi tää on kiinni vielä? Miksi tämä on kiinni? Ne ei varmaan aukea vielä. Aukeeksi sitten breakfastin jälkeen? Se voi olla. Joo, moro. Mä kävin tuolla pihalla. Ihmettelen. Tai en siis pihalla käynyt, mutta tuolla ei. Tiedät, se olisi kaikkea mukavaa. Taskulampu. Hei nyt! Syökö nyt äkkiä? Noni. Nyt! Päästäkö pihalle? Päästään. Miten se nyt tää nyt toimii? Jos mä vaihdan gledjut, kun
Täällä on semmosia vartiotorneja tossa noin hirveen lähellä. Katotaas. Okei, nyt ette ammu mua. Ei vittu ne ammu mut. Oho, tuli taas sanoin, mut tehdään, että... Rakastuttiin tuohon sänkyyn. Otetaan luodista. Joo, kyllä se pitää mennä yöllä. Yöllä sinne riehuun. Koska ne vissiin tota... Noin vartijatorni jäbät, ne menee vissiin yöllä helkuttiin. Kuinka monta tota... Kuttia toi tarvii toi yks tommonen? Tommonen hässäkkää. Siellä on taas, no faileja me ei tarvita enemmän, kun meillä on noin erittäin hyvät kutterit täällä hetkellä. Sieltä saisi vähän superkluuta. Pitäisikö me ostaa vähän superkluuta? Ostetaan, jos tarvitaan. Sitä löytyy. Mitäs haluat? Piti, cookie, evening meal, comp shiva. No voidaan me tuon shivin kerran hakea tekemässä. Noni hei, haastatkaa nyt huomioon, minä lähden menee. Olisiko täällä jotain? Onhan siellä. Kenellä se cookie oli? Aaron. Hunter. Isaiah. Ei toi Ronaldo. Täällä. Onko täällä kuukia? Kuukia. Kyllähän siellä oli superkluutakin. Nyt jännitys tiivistyy. Löytyykö mitä siistiä? Ne vei mun systeemit vaan pois. Ja että... Kävi petaamassa meidän pedi. Vitonen. Alright. Joo, nyt pitäisi viedä noi kamat takaisin. Kukas ton halusi ton shivin? Se oli Rolando. Tossa on toi jo. Noin. Joo, ei siinä mitään. Voitaisiin jättää tää tähän taas, ettei me ihan hirveen pitkäksi sitä jaksoa. Katsotaan ensi kerran lisää. Mennään viemään noin tavarat tonne venttiin takaisin ja tota... Yritetään sitten... Eiku hitto, siinähän tulee se satanan lockdown-juttu. Että eihän ne varmaan lähde sitten mihinkään sieltä tota, torneesta. Kyllä me varmaan pitää kaivaa sitten tonne pihalle itsemään. Joo. Sehän on silleen kyllä joo. Kun sehän menee hälytykset päälle, jos joku puuttuu tuota nimehuudosta. Niin. Eihän sit ole yhtä hyvä. Elikkä varmaan... Tehän sitten Lapio. Lapio varmaan on aika kova juttu tässä vaiheessa. Elikkä me tarvitaan se viila. Koska mulla ei enää yhtään viilaa oo. Siihen tarvitaan siihen tool handleen semmonen. Tarvitaan muuten vissiin teippiäkin. En tiedä. No joo, katsotaan seuraava kerran mitä tapahtuu. Mennään sinne ihmettelemään elämää ja kaikkea mukavaa muuta siistiä tälleen. Alright, näin sepäin. Moro.